Good evening, dear friends, and warmly welcome into our Ask project, into our meditation and a meditation upon preparation for the reappearance of the Christ. A wonderful meditation written by Master D.K. Sydämellisesti tervetuloa AAS-projektiimme ja taas tämänkertaisen Kristuksen jälleen tulemista valmistavaan mietiskelyyn, jonka mestari D.K. on kirjoittanut. Yeah, this is one of my favorites. Tämä on yksi, mistä pidän todella paljon, because it always brings the presence of the Christ, koska se aina tuo Kristuksen läsnäolon. And also reminds us about the reasons behind all of this, what we are going through. Ja myöskin muistuttaa meitä siitä kaikesta, mikä on tämän kaiken takana, minkä läpi me nyt kaikki menemme. And all of these deep struggles and confusion on earth ja kaikki, mikä on suurta hämmennystä ja kamppailua tällä hetkellä. So let us again go a little bit into the text of the Reappearance of the Christ, the book, which is one of the first ones. I don't even remember, is this the first book that Tibetan had been writing? But anyway, the very first ones. Ja tämä kirja on tiibettäläisen, jos ei nyt ensimmäinen, mutta ainakin ensimmäisiä. And here in Finland it was the first book translated into Finnish. Ja tämä oli ensimmäinen kirja, joka ainakin suomeksi käännettiin ensimmäisenä. This is coming from the page 88 and we are still in the chapter 4. Ja tämä tulee sivulta 88, luvulta 4. The work of the Christ today and in the future. Kristuksen työ tänään ja tulevaisuudessa. And this is the shorter pages, because then we have another title coming after that, and we save that for the next time. So here we go. And actually, when we are reading the book, it's very good to just have this meditative attitude, to just like meditate the book. Ja on oikein hyvä ikään kuin mietiskellä tätä kirjaa. The work of Christ during the Piscean age was to relate humanity to the hierarchy of the planet. Kristuksen työ kalojen aikakaudella oli saattaa ihmiskunta hierarkian, planeetaarisen henkisen hierarkian kanssa. In the Aquarian age, his work will be to relate this rapidly growing group to that higher center. Vesimiehen aikakaudella hän tulee yhdistämään tämän nopeasti kasvavan ryhmän siihen korkeaan keskukseen, where the Father is contacted, jossa saadaan yhteys isään, where recognition or sonship is accorded, jossa poikaus tunnustetaan, and where the divine purpose can be known, ja jossa Jumalan tarkoitus voidaan tuntea. Through the coming work of Christ, the three divine aspects recognized by all the world religions, including the Christian religion. Kristuksen tulevan työn kautta kaikkien maailman uskontojen kristinusko mukaan lukien tunnistamia kolmea jumalallista aspektia. Intelligence or the universal mind, love and will, äly tai universaalinen mieli, rakkaus ja tahto. That is interesting that the third aspect is here called universal mind. Maybe you have heard that or recognized, but this is not very often used when we think about the third ray translated creative intelligence
or active intelligence. Tuo harvoin käytetään tätä universaalista mieltä, kun puhutaan kolmannesta säteestä. Yleensä se käännetään aktiivinen äly tai luova äly. So this three intelligence or the universal mind, love and will be consciously developed in mankind. Tuo universaalinen mieli, rakkaus ja tahto kehitetään tietoisesti ihmiskunnassa. Humanity, the spiritual hierarchy and the center where the will of God is known. Ihmiskunta, henkinen hierarkia ja keskus, jossa Jumalan tahto tunnetaan, will be brought into a more open and general relationship. Saatetaan avoimempaan ja yleisempään suhteeseen keskenään. Just wondering what kind of life we will have then. Mietin tässä, että minkälainen se elämä sitten on. So it is telling that when the Christ will be appearing, eli silloin kun Kristus ilmaantuu. This sounds really wonderful, doesn't it? Tuo kuulostaa ihanalle, eikö vain? The mystical approach to the kingdom of God will gradually die out. Mystinen lähestymistapa Jumalan valtakuntaan tulee vähitellen häviämään. As the race achieves increasing intelligence, and a more scientific approach will be favored. Kun rotu tulee älykkäämmäksi ja etusija annetaan tieteellisemmälle lähestymistavalle. And let us now recognize that this scientific approach is not so much about this concrete science. Ja tuo scientific approach, eli tieteellinen lähestymistapa, ei ole tätä konkreettista tiedettä. It is more about this scientific approach of the soul. Se on enemmänkin sielun tieteellistä lähestymistapaa. It is recognizing the quality of energies. Se tulee huomioimaan energioiden laadun, the times of the moments or the moments of times, eli hetkiä ajassa. Meaning, what are these astrological energies, eli se mitä astrologisessa energiossa tapahtuu. Our contact to the great bodies in the space, meidän kosketuksemme suurempiin olentoihin avaruudessa. And in that sense, what are the soul-paced times for us, ja ne, mitkä ovat sieluun perustuvia aikoja meille. The rules for admission into that kingdom will become objective. Ja säännöistä, joiden noudattamalle tähän valtakuntaan päästään, tulee objektiivisia. And think about how much after the war humanity, or in the Middle Ages, it was very much flavored by all kinds of beliefs which were mystical. Ja jos ajattelemme keskiaikaa noita uskomuksia, jotka oli mystisiä, which was based of suspicion, ja jotka perustuivat epäilyyn. But after the war, people were turning towards the kingdom of God, mutta sotien jälkeen ihmiset kääntyivät Jumalan valtakuntaa kohti. And now we have more about this concrete science attitude, mutta nyt meillä on enemmän konkreettisen tiedon tai tieteen asennoituminen, that we are not so easily, at least in the West, we are not so easily keep God in our everyday life, mutta me emme pidä Jumalaa niin helposti jokapäiväisessä elämässä, maybe within ourselves, but not openly. Ehkä itsessämme pidämme, mutta ei yleisesti eikä avoimesti, and we have been developing this kind of official language which is not thinking about the laws in the kingdom of God. Ja tämmöinen virallinen kieli, joka on kehitetty, johon ei kuulu Jumalan valtakunnan lakien pohtiminen. But that will be in the coming future again, it will come back. Ja
tulevaisuudessa tämä toimintamalli tulee takaisin. The laws governing the highest center of the divine will also be revealed. Jumalallisen tahdon korkeinta keskusta hallitsevat lait paljastetaan myös. To those who are members of the kingdom of God, niille, jotka ovat Jumalan valtakunnan jäseniä. It means then that from the first decree on, eli ensimmäisestä vihkimyksestä eteenpäin olevat jäsenet. And all this will come about under the supervision of the Christ. Ja kaikki tämä tulee toteutumaan Kristuksen johdon after his reappearance among men, alaisena hänen uuden tulemisensa jälkeen. We have been thinking about that, contemplating or pondering on the future. Shall we be there then when he is appearing? Olemme pohtineet tosiaan tulevaisuutta, olemmeko siellä, kun hän tulee maan päälle. It is said and also hinted by Master D.K. that this life, that time when we are living the era of the forerunner, are those testing times for disciples who will be then chosen to be incarnated on that time. Eli tätä edelläkävijöiden aikaa pidetään mestari DK:n mukaan ja hänen vihjeittensä mukaan aikana, jossa testataan oppilaita, ketkä pääsevät sitten syntymään Kristuksen mukana tai olemaan sitten paikalla, or will be in incarnation during that time. That's why it is so important for us to really think this the most or deepest issue of all the spiritual issues at the moment. Am I considered to be worth to be working with him then? Voimme pohtia sitä, että olenko arvoinen sitten työskentelemään tuossa inkarnaatiossa. And in that sense it should be the thought flavoring and coloring our everyday life, ja sen tähden tuon tulisi sitten värittäminen joka päivästä elämää. The keynote of his mission then will be to evoke from humanity a response to spiritual influence. Hänen lähetystyönsä perussävelenä tulee silloin olemaan vastauksen herättäminen ihmiskunnassa henkisiin vaikutuksiin, and an unfoldment on a large scale of intuitive perception ja intuitiivisen havainnon kehittäminen laajassa mittakaavassa. A faculty which is at present rare indeed. Kyky, joka nykyään on todella harvinainen. And this intuitive perception is something about where we are in contact via the soul into the highest source. Ja tuo intuitiivinen kehittyminen on sitä, että me olemme sielun kautta yhteydessä korkeimpaan tahoon. Or that we are really intuitively connected with the Christ. Taikka me olemme intuitiivisesti hyvin syvästi Kristuksen yhteydessä. When he came before, he evoked from humanity a gradual response to truth and mental understanding. Kun hän tuli aikaisemmin, hän herätti ihmiskunnassa asteittaista vastaanottavaisuutta totuudelle ja mentaalista ymmärrystä. That is why at the end of the cycle which he inaugurated 2000 years ago, tämän vuoksi hänen 2000 vuotta sitten aloittamansa jakson loppupuolella, we have formulated doctrines and a widespread mental or intellectual development. Olemme muodostaneet oppeja ja mentaalinen tai älyllinen kehitys on levinnyt laajalle. And we can see that humanity is really using the concrete mind. It is seen in all this technical development, what is advancing in humanity in such a speed that my friend said that in order to keep the development, he says that even to just stand
on the one place one has to run. Ja tuo mielettömän nopea kehitys, konkreettisen mielen kehitys, tieteen kehitys on niin huimaa, että ystäväni sanoi, että pitää juosta, että pysyy edes paikallaan. So we have a lot to think about. It was again wonderful little quote by him. Ja tämä taas oli ihana tekstiosa tiibettiläiseltä. So let us again just a few minutes, few moments to reflect upon that. What is your idea about your relationship with the Christ? How you would think your relationship has been developed and started in earlier lives, and how much you yearn to be with him, following him when he is going to appear. Voitte pohdiskella nyt hetken aikaa sitä, että mikä on oma suhde Kristukseen ja mikä kenties oli siellä menneisyydessä, millä lailla Kristukseen on yhteys syntynyt ja kuinka paljon halajaa olla sitten Kristuksen mukana, kun hän tulee maan päälle takaisin. Alignment. Let us breathe white light in our own rhythm. Hengittäkäämme nyt valkoista valoa omassa rytmissämme. And going deeper within, koko ajan virittäytyen yhä syvemmälle sisäisesti. See each of your co-disciples in the light of the soul. Ja näe kaikki kanssaoppilaasi sielun valossa. Focusing briefly on your triangle or triangles, keskittäytyen myös omaan tai omiin kolmioihisi.
Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of this group and of your triangle or triangles. Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran, joka kulkee tämän ryhmän jäsenten, kolmiomme tai kolmioittemme kautta. And let us recognize how the light is changing and creating the change within the ethers. Ja huomioimme, kuinka valo saa muutoksen aikaan eteerisessä kentässä. Stage 1, vaihe 1. And now we have achieved the intended personality quietness. Olemme saavuttaneet tarkoituksenmukaisen persona-hiljaisuuden. Let us again formulate clearly to ourselves and in our own words the answers to these following questions. Muodostamme jälleen kerran omin sanoin itsellemme vastauksen seuraaviin kysymyksiin, and you can take your notebooks available ja voitte ottaa muistikirjat esille. 1. As the member of the new group of observers, what is your specific fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Two, is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention as far as you are permitted to know it? Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin sinun on siitä sallittu tietää? Three, have you in your own personal daily life earned the right because of definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Oletko omassa henkilökohtaisessa arkielämässäsi ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön?
Here Master DK is referring those great servers, the masters, Moria, Kutumi, Master R, and DK, and Jesus. Tässä mestari DK viittaa mestareihin Moria, Kutumi, DK, mestari R ja Jeesus. This is the one time in the meditation where you think of yourself. Tämä on ainoa kohta meditaatiossa, jossa ajattelet itseäsi. And it is here because it is a method of personality. Ja se on tässä sen tähden, että se on persona, metodi, focused attention and aligns your personality upon the mental plane. Keskittäytynyt tarkkaavaisuus ja se linjaa persoonallisuutesi mentaalitasolle. Stage 2, vaihe 2. Having answered these 3 questions in the light of the soul. Kun olet vastannut näihin 3 kysymykseen sielusi valossa, then let us say with emphasis. Ja nyt lausukaamme ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Stage 3. Visualize the world situation as best you can, and in terms of your major world interest. Visualisoi nyt maailmantilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisen kiinnostuksesi. And with what knowledge of world affairs you may possess, ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeä valoa. And try to recognize the quality of that light. Ja pyri huomioimaan tämän valon laatu. And now here and there points of brighter light, where members of the new group of world service and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And try to recognize the quality of that type of light. Ja pyri tunnistamaan tämän valon laadun laatu.
Let us now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Visualisoin nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. And again try to recognize the quality of that light. Ja taas pyri tunnistamaan tämän valon laatu. See it streaming towards humanity. Näe se virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valon, joka jo on ihmiskunnassa. Let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdi nyt Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdi ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia.
And again, let us emphasize these three things, what has to be in place before he comes. Nyt katsomme taas näitä kolmea asiaa, joiden tulee olla kohdallaan ennen kuin hän voi tulla. When a measure of peace has been restored, kun tietty määrä rauhaa on saatu aikaan. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs. Kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. When churches and political groups have begun to clean house, kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet siivota toimiaan. Then he can and will come. Silloin hän voi tulla ja tulee tulemaan. Second stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that insofar as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin, kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonatahtomme jumalalliseen tahtoon. Third stanza. Kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know
and serve. Practical plans. Consider practically what you can do in the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdi nyt niitä käytännön toimia, mitä voit tehdä tulevalla viikolla, edistääksesi Kristuksen tulon valmistumista. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And write the plan down ja kirjaa se myös ylös. So let's just meditate upon our plans a few minutes ja pohtikaamme näitä meidän suunnitelmiamme nyt muutaman hetken ajan. Let us now respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us commit ourselves in His name. Ja omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä.
welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. In his presence, let us call help again to the areas where this earthquake has been hitting. Ja hänen läsnäolossaan kutsukaamme nyt apua niille alueille, jossa tuo maanjäristys tapahtui. Let us call help to every single place on earth where there has been any catastrophes. Ja kutsumme kaikille niille alueille apua maan päälle, jossa on ollut mitä tahansa katastrofeja. And let us also call and ask peace in the war. Ja kutsumme myös rauhaa sotaan. And let us now close our meditation by sounding Om 3 times, dedicating the threefold personality to the work of preparation. Ja nyt tähän mietiskelyn lopuksi lausukaamme Om 3. Omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Om.
May the blessings of the Holy Ones rest upon humanity and all the kingdoms of nature. Levätköön kaikkien ylevien siunaus ihmiskunnan ja jokaisen luomakunnan yllä. Thank you, dearest friends, for your presence and good work. Kiitämme kaikkia läsnäolostanne ja hyvästä työstä. We will continue tomorrow, and I think it is the Treatise on Cosmic Fire Day, and it should be at 8 p.m. GMT. Yes. Eli huomenna on kosmisen tulen päivä ja se alkaa kello 22 Suomen aikaa. This is led by Francis Donald ja sen vetää Francis Donald. We welcome you to that event as well ja toivotamme teidät myös tähän tervetulleeksi. Lots of love from Finland. Let us continue good work and standing together. Paljon rakkautta kaikille, jatkakaamme hyvää työtä ja seisotaan yhteisenä voimana. So good night from here, from Finland ja hyvää yötä täältä etelästä.